Japi Lindholm jatkaa hyvin. Montielin keskitys, pomppii sinne taustalle ja Lahti ottaa! Martin Ferreira. Kauden toinen maali Ferreiralle. Ja Lahden kannattajat saavat syytä riemuun. Portugalilaisen kauden toinen osuma, se nähdään tässä. Romaric ja Japi heittämään. Sar taustalle. Sans! Tulinen laukaus. Maalin ohi. Sinne voi heittää myöskin sen ristipallon, eikä tarvitse kierrättää esimerkiksi koko puolustuslinjan kautta. Nyt lähtee Japi sitten nousemaan vahvasti. Japi laukoo ja nyt Lahden kulma. Romain Sans. Hän lähettää tämän kulman, hyvin tulee sinne. Ferreira saattaa käteen Montielille ja nyt on saumoja mennä eteenpäin. Montielle näkee Sarin. Sar etenee kohti boksia. Sar laukoo, mutta laukoo kuitenkin ohi. Pudottaa kuvaajakin siellä maalin takana tuolla laukauksella. Niin että Nurmi on pudonnut tuonne kolmanneksi toppariksi. Nyt hän tosin lähtee antamaan painetta ja on pois sieltä alempaa. Näin tulee Lahti, Lindholm paikassa. Upea torjunta kuitenkin Riikoselta ja sitten kova tilanne boksissa. Sar menee nurin. Ei kuitenkaan tuomaristo reagoi tähän. Koivisto. Uutta keskitystä. Nyt on jo parempia. Sieltä pääsee myös Andersson yrittämään, mutta hän on sen verran Lahden puolustuksen pihdeissä, että ei saa kunnon. Andersson kääntyy, pelaa sitten vasemmalta. Sieltä löytyy Samson Gulube. Hänen syöttönsä boksiin kohti Anderssonia ja sitten viedään pallo pilkulle. Johan Kasubi rikkoo, kopauttaa Leo Anderssonia jaloille. Nyt on IFK-kippari isossa paikassa. Dahlström ja Vuoren varmasti pallo sinne vasempaan nurkkaan. Maukonen on hyvin mukana ja siinä vielä pikku kuitit Dahlströmiltä Maukosen suuntaan, mutta IFK Mariehamn tulee tasoihin aivan sinne tolpan juureen. Sar. Hyvin Sar pyörähtää nyt sieltä vapaaksi. Syöttö taustalle. Ei tule kuitenkaan Heikkiselle. Haluaa sitä 3 pistettä. Dosisin kulma. Tulee taka-alueelle. Kakkospallo. Siihen pääsee Maukonen. Maukonen nyrkkeilee. Vielä kuitenkin Van de Heiden laukoo. Pallo pomppii uudestaan boksiin. Pääseekö Van de Heiden tähän? Ei pääse, vaan nyt olisi Lahdella sitten mahdollisuus iskeä vastaan. Heikkinen revitään kenttäpintaa. Hän saa kuitenkin pelattua vielä eteenpäin, joten näin hyökkäys jatkuu. Montielle tulee boksiin. Saako jalan vapaaksi? Saa, mutta laukoo sivuverkkoon. Sans. Heikkisen keskitys, pudotus Lindholmille. Lindholm pääseekö loukkumaan? Ei pääse, koska Nurmi peittää. Eikä mene myöskään pallo päädystä yli, joten ainoastaan Lahden heitto. Sans siihen myöskin jää, mutta Lehtonen se todennäköisimmin on, joka tämän pallon antaa. Ja niin onkin, mutta se tulee liian lähelle Riikosta. Edelleen peli saa jatkua. Montieli keskitys, mutta sekin tulee Riikosen käsiin ja näin päättyy tämä kamppailu ja pisteet tasataan lopulta lukemin 1-1.
Riikonen siellä vielä näyttää, että olisi pitänyt saada yksi avaus antaa, mutta näin ei kuitenkaan tapahdu, vaan peli päättyy. Pisteet tasataan ja tämä on molemmille joukkueille kyllä varmasti pettymys tämä tulos.